No niin, terve. Se on Savoturaukon velimies tässä. Hyvää päivää. Oottelen tässä mummia ja ukkia, eli mun vanhempia lähtee tuo meidän poika heidän kanssa viikonlopun viettoon. Ja kohta se pitäisi tulla tuolta matkailuauto ja saunavaunu perässä. Ja poika on oottanut ihan hirveästi tätä viikonloppua, että pääsee retkelle. Ja tykkää niin paljon olla siellä mummia ja ukin kanssa. Ja höpötteli tuossa ja laittiin ääniviestiä laittaa sinne ukille ja mummille jo aamulla, että minä autan teitä, minä laitan saunaan puita, minä autan ja tien kaikkea kivaa teidän kanssa pyöräillä ja katsotaan laivoja ja se aina höpöttää ja höpöttää. Se on semmoinen höpöttäjä vähän niin kuin itsekin. No mutta ajattelin tähän nyt sitten teidän iloksi vähän itsekin kuvailla ja katsotaan tuossa vähän tuota meidän aurinkopaneelijärjestelmää ja sitten vähän moottorisahaa hommia tuossa noin vähän salava harvennusta, niin semmosia olisi luvassa. Lähdetään kahtomaan. Ai niin, no pitäisi nyt ottaa ensin se poika, että tulee tuota mummi ja ukki tänne, niin otellaanpas ne ja katsotaan se lähtö. No nyt ne tullaan takaisin. Reppuhan se unohtuu. Katsotaan, miten se peruuttaminen sujuu vanhalta mestarilta. Kun se ja taidot ruostunut eläkkeelle. Eihän ne oo, hyvinhän tuo sujuu. Varmaan muutama peruutus tullut tehty. Tämmöisellä yhdistelmällä. Kiitos. Heippa, turvallista matkaa. Kiitos. Uusi yritys. Ei vieläkään päästy lähtemään. Vielä ne jo oottaa. On tää tällaista. Yhtä turroomista. Pojan petivaatteet ja peitot ja tyylit. Seuraava lähetys. Mitähän vielä puuttuu? Onko tässä tyynykin? On se siellä sisällä. Hyvä, kiitoksia. Heippa. Heippa. No niin, poika lähti sinne mummi ja ukin kanssa viikonlopun viettoon ja pääsee tässä vähän moottorisaha hommia ja pihahommia tekemään kaikessa rauhassa. Ja ajattelin tässä samalla Savon Turaukolla ja seuraajille esitellä vähän aurinkosähköjärjestelmän toimintaa ja katsotaan vähän sitä, mitä sieltä löytyy. Elikkä tuommoinen Sofari Solari inverteri löytyy itselle ja 8 KVP-järjestelmä, 20 Hanmanin paneelia, reinoinen 400 kilowattia niissä se teho. Ja tämä on tässä jonkin aikaa minulla ollut ja tällä hetkellä antaa 1 kilowattia tämän hetken teho. Ja nyt on tullut 6,5 kilowattia tähän mennessä ja kello on nyt 1:30. Aurinko sieltä pilvien takkaa paistaa. Parhaimpina päivinä tässä syksyllä nyt on ollut päälle 20 kilowattia päivä saanti, mutta ihan vaikka olisi täysin pilvessä, niin sanotaan, että silloinkin päivän aikana niin se jää tuohon. Eli muutaman kilowatin saa vaikka olisi pilvistä ja sateestakin. Sitten kun vähän paistellaan silloin tällä aurinko, niin se nousee sinne yli 10 kilowattituntia. Ja täältä voi sitten kahdella nähdä, että paljon päivän aikana on tullut ja samat pystyy katsomaan myös puhelimella sovelluksista. Täältä se näyttää tältä parvekkeelta. Näitä on tuota viime aikoina
tullut aika paljon tähän naapurustoon ja itellä ne on tuossa autotallin katolla ja ei ole ihan optimaalisin tuo ilmasuunta. Itä-Länsi-Lappeella on, mutta ei voi näitä taloja kääntää ympäri, niin se on sitten oltava siinä. Ja tuossa toisella puolella on siis myös saman verran noita paneelia ja aurinko yleensä päivällä, niin se sitten niin kuin tuolta tulee keskipäivällä. Ja ihan kesällä se lähtee jo aika hyvin aikaisin aamulla tulemaan tuolta suunnasta. Mutta nyt tälleen syksymällä niin se talo varjostaa, kun aurinko on sen verran alhaalla. Mutta sitten kesällä niin pitäisi ihan pitkän päivää paistella ihan tuolta pitkän matkaa. Ja illalla sitten paistaa aika pitkälti tuolta sen toiselle puolelle. Että semmoinen tasainen hyvä virejako pitkin päivää tulee, kun on näin sijoitettu. Toki jos sitten se olisi kaikki Etelä-Lappela sijoitettu, kun tuossa yhdellä naapurilla on, niin mahdollisuus sillä lailla laittaa, niin sittenhän se paistaisi tavallaan koko ajan sille puolelle. Eli se etelä on sanottu oleva se paras ilmasuunta laittaa nuo paneelit. Mutta katsotaan nyt sitten, mitenkä hyvä hyöty näistä on, mutta kyllä ihan optimistisia ajatuksia on lähdetty kokeilemaan, että mitä se aurinkovoima tuottaa. Ja onhan tästäkin tullut vähän tämmöinen muotijuttu, mutta onhan se ekologista sähköä ja tällä hetkellä kun pörssisähköhinta on niin kovaa, niin siitä on paljon mennyt verkkoon myyntiin sitä sähköä. Ja tosiaan silloin siinä voi käydä niin, että moni on saanut useita euroja ja useita kymmeniä euroja kesällä jopa tämmöisellä järjestelmällä, niin kuukaudessa on saattanut tulla 100-200 euroa esimerkiksi heinäkuussa niin kotiin päin rahaa ja sitten omat sähköt ei maksa mitään. Että no talvella sitten tuohon tulee lunta, että sitten se ei auta mitään eikä se aurinko kyllä hirveästi paistakaan, mutta itse ajattelin sillä lailla, että ohjaan niitä sitten kesän voittoja, jos niitä tulee, niin erilliselle tilille, että on talven varten sitten vähän pesää munnaa. Sitten jos aika vähän harventaa maanvaivaa, eli salavaa, onhan se hyvä näkösuoja, mutta en kyllä paljon muuta hyvää siinä näe. Kasvaa ihan hurjaa vauhtia ja vaikka siinä vetäisit sen kantoa asti, niin se silti kasvaa siitä. No, itse ajattelin tehdä vähän pyöristää siitä pikkusen jätteen jäljelle, että jos siihen saisi vaikka linnunruokintapaikkaa sitten, niin ne linnut viihtyy semmoisissa paikoissa oikein hyvin. Että ei nyt vetä ihan kantoa asti tällä kertaa. Vielä on vihreät lehet siinä, niin nyt kun sen siitä sahaa, niin ei tarvitse niin paljon haravoja. Pihassa on tässä vielä koivuja kaiken lisäksi näin paljon, niin tähän kyllä tätä lehteä kertyy ihan hirmu määrä. Sieltä se Savon turaa ukki laittoi stiilin lainaan ja sitten minä vielä ajattelin testailla tuossa, eihän näin mitkä oikeat moottorisahakuulokkeet ole, mutta tässä niin vähän aikaa nyt minä sahailen, niin uusia valkon vastamelukuulokkeita, että miten se vastamelu ottaa tuon moottorisahan äänen. Ja ihan tosissaan, niin turha on kommentoista, tiedän kyllä ei nuo ole mitkään oikeat sahaamiseen tarkoitettu kuulokkeet, ei suojaa kyllä sillä lailla mitään, mutta tässä nyt ei niin pitkään kestä, että ei kai tuo kuulo siitä lähde. Siitä se edistyy pikkuhiljaa. Katsotaan mihin päästään. Tuommoinen pikkuinen tuossa on tuohon etun ravinteita, niin jos sitä lähtisi lähelle tuota
tavoittelemaan. Koivut vissiin syöpi täältä olevan ravinteesta. Se on säilynyt näin pienenä ja kaksi kasvaa ihan hirveetä vauhtia. Tiedätkö tähän hommi? No niin, se on homma hoidettu. Vaimo sanoi joskus, kun sahasin tuolle ja sanoi, että onpa rumaan näköiset, että miksi piti tuommoiseksi sahata ja ei ne siitä kasva. Mutta kyllä salava kasvaa. Siitä tulee yllättävänkin hyvän näköinen sitten, kun se lähtee tuo tuosta ensi keväänä kasvamaan. Sehän kasvaa kovalla vauhdilla. Eikö rohkeasti vaan niitä laittakaa matalaksi niitä salavia. Ja jos nyt tuo halluu, niin senhän voi pakka sitten, jos ei mieltä silmää ensi kesänä, niin laittaa ensi syksynä sitten vaikka matalemmaksi siitä, jos haluaa. Tai muotoilla uudestaan, mutta tämmönen pikkuhomma tää. Ja en tosiaan nyt ottanut kypärää ja suojalasia viimeisen päälle, eikä kuulosuojaimia nyt tämmöisessä pienessä harvennuksessa. Että tää nyt oli vähän tällaista pihaa askartelua. Antakaa anteeksi minulle se. Hengissä ollaan vieläkin. Kuulokkeista pitää sen verran sanoa, että kyllä se vastamelu jotakin tekee siinä vähän. Tuota moottorisähän ääntä vaimentaa, mutta eihän ne nyt tuohon hoottorellekaan tarkoitettu nuo valkonkuulokkeet, mutta noin niinku lenkillä ja etätöissä, niin ehdottomasti suosittelen vahvasti noita, että on tosi kivat pitää ja hyvä äänenlaatu ja suomalaiset tosiaan, niin kannattaa kokeilla. Mutta tähän loppuun ajattelin vielä laittaa kiitokset kaikille teille kommentoijille, jotka olette sinne minun veljeen tukenut. Se on ollut varmasti veljelle ja toki myös läheisillekin on tärkeää se välittynyt se teidän myötätunto, empatia, mitä olette sieltä sitten antanut. Ja mitä on seurannut tätä somemaailmaa nykypäivänä, niin se on äärettömän raakaa ja siellä paljon haukutaan ihmisiä ja koitetaan etsiä nälvimisen paikkoja ja näin poispäin. Ja te olette nyt näyttänyt, että uskoa ihmiskuntaa edelleen on. Ei lyödä lyötyä, vaan tuetaan. Oli se sitten tuttu tai tuntematon. Kiitos teille siitä paljon ja minä toivotan omalta osaltani hyvät viikonloput ja rupeaa siivoamaan noita hiasen peräkonttiin noita salavan rippeitä. Ei kun morjesta.